No niin, meillä on Amnesia Rebirth täällä testissä. Ja tosiaan niin jonkinlaisen lentonnettomuuden jälkeen olemme löytäneet Saharan autiomaasta linnakkeen ja jotain mystistä. Päähenkilö on nainen, Tasi. Ja tota noin niin hän on menettänyt muistinsa. Noin, nyt löytyy yksi tulitikku tästä näin. Päähenkilö pelkää pimeää ja tosiaan niin kuin voi myöskin niin kuin siihen, tässä pystyisi sytyttämään ton lampun. Ja peli voi ilmeisesti myöskin päättyä tosiaan, jos hän on liian kauan pimeydessä. Eli toisin kuin ensimmäisessä Amnesiassa, niin jossa päähenkilö myöskin pelkäsi pimeää, niin tässä se ei ole paperitiikeri se uhka, vaan se voi saattaa päättää tämän pelin. Ja tarina vedetään eteenpäin takautumilla. Koska niin hän on menettänyt muistinsa. Dyny. Kaksi legionalaista. Let's take a look in that building on the left there. Malik, you and me up front? Over here. I think this is a water pump. Asia tätä on vettä. I'm just not thirsty. I should be, I know, but I don't think I can stomach it. Scorpioni. Tässä tosiaan niinku tää piirtelee kuvia näistä niinku muisteistaan, mitä on unohtunut. Me aloitetaan vaikka tästä tutkiminen. Mitä saattaisi hylätyssä linnakkeessa olla? Voi olla vaikka mitä vaan. Tässä on jo ollut hyvin, hyvin mystisiä tapahtumia ennen tätä. Tämä näyttää olevan aika hylätty. Mulla on täydessä näköjään noi tulitikut nyt, niin oho. Got to get to that radio. God damn it. I need to get in there. Oh, wow, Kossa. Come on, damn you. Just keep talking, Doctor. Keep talking. I'll find a way. No. Mitenköhän tonne pääsis? Jos mä... Cassandra on se lentokone, mikä syöksyi alas.
pimeällä. Tää tommonen tumma lähestyä tuota ruudun reunoista. The batteries don't run out. Mites tää nyt taas? Raapasin. Noin. R-stä. Noin. French trooper, I suppose. Trouble with the locals. Could be. Bite marks too, see? Hyena maybe. A damn big one. Jo, iso hyena. Siinä on hissi, josta puuttuu jotain. Ahaa, tommonen osa näköjään. Onneksi näitä on vähän kylvetty ympäriinsä näitä näin. Aha. Jo yhden selviytyistä. Go to the doc? Yeah, he seems okay. Between you and me, I think he's a drinker. Maybe they sent him out here to dry out. Sulinko mä tän tullessani? On selviytyjä tuon täällä viettäneen aikaa, mutta miten niille on tapahtunut? Miten tää on joutunut eroon tohtorista ja miehestään? Mikähän se oli? Look. Sehän Pariisi. Tämän tulitikkua jäljellä ne kestää todella vähän aikaa. No.
Ashen Mother. Djinni. Eli... hiekkademoni. Hatifi. Joo. Ifrit. Joo, tää on aika monessa pelissä. Final Fantasy. Cooli. Oho. The radio. That's Yasmin. She's with the doctor. Just keep trying, Yasmin. Please. Se mistä... Oh, siellä on toinen ranskalainen kuollut. I've got to reach that radio somehow. Mitenköhän sinne radion luokse pääsis? Must be another way to get upstairs. Okei, okay, se sanoo, että toinen reittiportaakko. Todennäköisesti. Okei, okay, hyena. Okei. Ne on löytänyt apua. Kuulla jotain kuiskauksia. Oho. Ne on näitä pelkoreaktioita, mitä tulee. Se näkee tällaisia juttuja. Radiohuone. Niin joo, näitä on hyvä etsiä. Tulitikkuja mun 4. Niitä mä oon aika hyvin pistänyt kyllä niitä palamaan. Täytyy ehkä tuota lamppua käyttää. Myöhemmin. Olisiko tästä päässyt johonkin? Katsotaan ne uudestaan. Tön toi.
Voisi vaikka hakata tien läpi tai... en tiedä. Mistuisiko se? No, tännehän se otus meni. Ja mä periaatteessa pääsen... nyt tästä alas. Varmaankin. Noin. No joo, kannattaa seisoo hississä. Jos lähtee. Se puuttuu nyt ihan pohja kyllä. Tai jonkinlainen ongelmanratkaisu. Korjaa hissi. Korjasin hissin. Amnesiassa. Oho. Ei ihan turvallinen ollut kyllä, mutta... Oho. Täällä on kuolleita. These poor bastards didn't die fighting. Look at this chap here. Suicide. Why? Why would they do that? Look, what's this? They drew straws. Oho. Meitä on ihan tuntunut kyllä hyenalta. I don't know. It was just a shadow. Yasmin? A ghoul. Cooly. It was a ghoul. Hyvä juttu. Noin. Nyt ainakin niinku lamppua voi käyttää. Mä oon nyt käyttänyt noita tulitikkuja vaan. Lähetään menemään nyt tästä näin sillä lailla. Mä ajattelen sitä hirviö, mikä Cooly nyt se saattaakaan olla. Sisukas nainen. Just there. This floor doesn't look too sturdy. Sen
tästä päästä ehkä läpi. Careful. This floor is falling apart. Mutta en välttämättä... No niinpä tietysti. Niinpä tietysti. Tää on tämmönen... Okei, ja me tultiin tuosta. Tänne pääsee ulakollakin vielä. Lamppua tarvii täyttää enemmän. Uskallanko? Ouch. Shit. That hurts. Kai mä uskallan sitten. Tää ei mikään tasohyppelypeli, mutta... Tulin takaisin tähän näin. Ei kyllä se... Yläkerrassa pitäisi olla se ratkaisu. Tuosta varmaan pääsee alas sitten. No niin. Mitähän paikkaa me ei olla katsottu täällä? Me löydettiin se heikko paikka, mistä pääsis periaatteessa niin kuin läpi. Tulee noita pelkovisioita. No. Täytynyt tyyppi. Ja Cole on tossa. No. Jos tältä puolelta pääsis ympäri. Ja tää on tää paikka, missä me oltiin. Jasmiinia, toi joka... Jasmine, she's already figured out how to manage Sterling, Fairchild, even DeFreeze. As a real way with smiling and pretending she gives a damn. I like her. Tosta... Ei myöskään varmaan pääse. Vahva nainen. Oho! Oho, se on Cole.
oli Cole ihan oikeesti. Ei ollut mikään shakaali, vaan ihan Cole. Ennen näitä hauskoja tilanteita. Kunnon amnesiatilanne. Periaatteessa mun täytyy nyt mennä sinne. Niin on, nyt se käyttää noita tunneleita varmaan hyväksi. Niin kuin mikä tahansa kunnon eilieni. Tää on katsottu. Tää on ihan hauskaa tosiaan. Tosta pääsis sinne missä on portaikko. Tai sitten niinku... Pystyisikö toi jotenkin? There's the radio. I've got to get down there before they give up. Portaat alas tästä. Pystynkö mä rikkomaan tän? En varmaa. Eli jossain on niinku tämmöstä... Esimerkiksi niin... Vasaraimi. Toi tuntuu tosi lupaavalta, että jos siihen veisi niinku jotain painavaa. Okei, tykki on vähän liian paino. Niin tää oli tää, mikä me nähtiin. Tää reikä, mutta tähän päätyy tämmönen salareitti periaatteessa. Eli nää koulit alkoi tappaa näitä legionalaisia. Hei, jättä sun kaappi vielä kaikilliseksi. Johon ei pääse sisään. Pääseekö sisään? Pääsee sisään. Periaatteessa. Ei, mutta tää tykkää olla myöskään kaapissa. Tää päähenkilö. Kun siellä on pimeetä. Vaan pitää ottaa sillain niin, että jos näitä hirviötä näkyy silloin, kun tarina vähän etenee. Tai mä pääsen eteenpäin. Tässä on edelleenkin tuo painostava musiikki.
Pitäis olla joku sorkkarauta tai kiirvi. Se on todennäköisesti tää portaikko. Nyt on naulattu kiinni jostain syystä. Joo, tää näkee tämmösiä välähdyksiä jostain. Niin, okei, okay, eli tää on... Okei. Okay. Mun täytyy työntää tää tykki sinne. Niin joo, sit onhan siinä renkaat, mutta ne täytyy korjata. Ja mä taisin heittää sen yhden renkaan jonnekin tänne. Ei välttämättä kaikista fiksuin ratkaisu. Näin jälkikäteen ajatellen. No oikein, peli yrittää näillä raahausjäljillä. No niin, nyt se sanoo, että tämä voisi korjata. Okei, okay, siinä on... Niin, eli tehtävänä on etsiä... kaksi rengasta. Tykki. Tuollahan ne tykkejä tosiaan niinku... Okei. Okay. Oho. Kun on paniikkitilanne. Joo, täällä on jonkinlainen ongelma tällä naisella. Joo, tuolla on tullasta jonkinlaista jälkiä tossa noin. Se on... Ei vielä tiedetä, mikä tässä on. Tää meni... Juoksi hissin lähelle. Joo, se pelko näyttää tosiaan niinku... pahentavan näitä reaktioita. No niin, renkaiden kanssa tää onnistuu. Joo, me päästiin... No ei oikein tykännyt varmasti. Mä tosiaan niin kun pelasin tähän asti takaisin ja nyt löysin alastien tänne alle. Kiva. Hello? Hello, doctor, are you there? Yes, I'm here. Eva, is that you? Oh, thank God. It's Tazi. Tazi Trianon. Miss Trianon? Tazi? Are you... well? Okay. Yes. Well... Tää tietää jotain. No, not really, not at all.
I can't remember anything. I'm pregnant. I'm lost. Selim, a fort. I'm in a fort. We were here before, I think. I don't know. Doctor, where are you? We have found help. People, a village. But Yasmin, she's not well. Jaha, Yasmin ei ole kunnossa. Yes, the fort. Go through the mountain pass, and it is maybe an hour beyond there. The mountain pass. Yes, yes, I see the village here on the map. Oh, thank God. But, Doctor, please, there's something else. I keep blacking out. It feels like I'm losing control. I am aware of your recent problems, Miss Triana. In fact, nohan, tietenkin yhteys katkee tässä vaiheessa. Doctor Metsiä! Niinpä tietysti. Olisikin ollut vähän liian helppoa tosiaan niinku... Jos tohtori olisi kertonut, että mitä tarvitsee tehdä, tai hän kertoikin, mutta emme kuulleet sitä tietenkään. Jotain tarvitsisi tehdä. Look at this one. There's bound to be something useful. Oh, can't we just get out of here? This place gives me the creeps. They're dead and gone. Can't hurt you now. Ah, Jesus! Jonathan, look out! The door! Get to the door! Okay, cool. What are we doing? Move! The keys! Lock the damn door! Kiva. Jonathanilla ei ole enää P:tä. Passiivi. Noin, pääsin ulos. Kunnon perinteinen... Kitmäkkä. He is. Look. Täällä on ilmeisesti lapsi ollut aikaisemmin, mutta mä en tiedä mitä tälle on tapahtunut. Okei, okay, tuolla. Aha. Juuri näin. I think it stopped. Siellä olisi ollut pari rasiaa öljyä kyllä, mutta... No, ei sitä nyt saatu sitten. Mut saatiin kuitenkin niinku... Seuraava homma. Shit! Break your neck! I can make it! Get them through! It's coming! It's coming! Move again! Come on! Move! God damn it! Get over here! Joten on aika pahasti mennyt muisti. We ran from that thing, that ghoul, after it killed Jonathan. We escaped through the big gates into the pass. Niin, että haluanko jäädä niinku linnakkeeseen yöksi, jossa on kooleja.
Nope. Renaultti. Noit oli Suomessakin. Vilkaisemassa tästä aikaisemmin. Okei, se on lukossa. Vaikka tarkoituksellakin lukossa. Vanhanaikaiset tykit täällä. No, ei muuta kuin matkaa vaan ja katsotaan mitä tosiaan niinku tulevaisuus tuo. Isoista porteista. Niin onks se, joo, se on suoraan tonne. Big Gates to the Pass. Siinä on jalanjälki. I can't move this. Not on my own. Tykki on tähdätty suoraan oveen.